Terve vaan. Tänään mä oon täällä Vajosuon alueella Kurjenrahkan kansallispuiston eteläosassa. Mä en ole koskaan täällä aikaisemmin käynyt. Mä oon käynyt vaan tuolla Kuhankuonalla vähän pohjoisempana. Tää on myöskin ensimmäinen kerta, kun mä oon tällä tavalla pakkaskelillä yksin metsässä vähän pidemmällä kävelyllä. Tää on mulle vähän testi, niin kuinka mä tarkenen täällä, tarviiko lisää vaatetta. Ja samalla käy vähän katsastamassa, minkälaisia tulipaikkoja ja laavuja tällä alueella on. Täällä pitäisi olla ainakin 3 laavua ja 1 varaustupa. Tosin kaikkia niitä laavuja ei ole merkitty kaikkiin karttoihin, että saa nähdä, onko niitä huollettu. Tarkoitus olisi kävellä noin 6 kilometriä yhteen suuntaan ja sitten saman verran takaisin. Mulla on tässä koko päivä aikaa, tai niin kauan kuin tässä on nyt valosan aikaa, niin ajattelin hyödyntää tähän retkeilyyn. Mulla on myöskin tulentekovälineet mukana. Voin kokeilla, jos tällä kelillä saisi jotkut tulet aikaiseksi. Mutta kahvi on valmiina termarissa kuumana, että en ole riippuvainen niistä tulista, että saa lämmikettä. Tässä kunhan päästään tuonne taukopaikalle, niin mä ajattelin vähän pysähtyä kertomaan, että mistä tämä mun orastava vaellusinnostukseni on oikein lähtenyt ja mitä suunnitelmia mulla on sen suhteen tulevaisuudessa. Tarkoitus olisi katsastaa Vajosuon laavu, Laaskorven laavu ja Retun laavu. Tämä Retun laavu on se kauimmaisen piste tällä reitillä. Sitten on vielä tuo Töykkälän laavu, joka ei ole kovin kaukana täältäkään, mutta ei osunut tälle reitille, että sitten pitäisi varata koko päivä, jos haluaisin ne kaikki 4 laavua käydä läpi. Mutta eiköhän tässä ole jo aika paljon katsastettavaa. Ajattelin myöskin vähän sillä silmällä katsoa, että onko täällä sellaisia paikkoja, joihin voisi tulla joskus telttailemaan, sitten kun on vähän lämpöisempää. Ihan tällä kelillä en ilkeä niin erähenkinen vielä ainakaan ole. 5 astetta on pakkasta, mutta on niin äskettäin tullut tää pakkanen, että ei ole vielä jäätynyt kunnolla nämä lätäköt. On 1 kilometriä tullut ja todella hieno elämys ollut jo tähän mennessä. Toi synkkä kuusikko oli hieno ja nyt on tulossa tähän suon laitaan. En tiedä näkyykö kuvassa, mutta siellä on aika paljon sumua, mutta se suo kajastaa tuolta puiden välistä kuitenkin tommosena valkoisena. Ja hiljasta on. Varmaan hiljaisimpia paikkoja, mitä on Varsinais-Suomesta löytänyt tähän mennessä. Ainakin tällä talvikelillä. No niin, ensimmäinen laavu löytyi. Vajosuon laavu. Kivan näköinen paikka. Sekä rakenteena että luonnon puolesta. Kyllä luonto on talvellakin hieno. Vaikka ei ole kunnolla luntakaan. Jollekin on varmaan itsestään selvää, että luonto on aina hieno, mutta mulla on se ollut uusi oivallus tällä keski-iässä. Että jotenkin aina ajatellut, että talvella on pimeää ja kylmää tai sitten märkää, jos ei ole lunta. Eikä ole kauheasti innostanut lähteä metsään. En kauheasti nyt kesälläkään välttämättä ollut metsässä niin paljon kuin olisi voinut, mutta varsinkaan talvella. En tee vielä tulia enkä juo kahviakaan. Katsotaan sitten, kun on yli puolet takana tästä reissusta. Vettä voisi hörpätä. En tiedä, mikä varsinaisesti on se ensimmäinen kimmoke tähän retkeilyyn, kautta vaellukseen, kautta kävelyyn. Mä joitakin omia vanhoja laulujani kuuntelin, niin niissäkin on tämmöinen tietynlainen vaellusteema kyllä. Mutta mä oon aina jotenkin hengellistänyt sen ja ajatellut, että ei se liity tämmöiseen konkreettiseen vaeltamiseen. Ehkä mulla on jossain pinnan alla ollut sellainen kaipuu luontoon.
ja siihen rauhaan, mitä se monelle edustaa, meille suomalaisille varsinkin. Yksi semmoinen sysäys oli 3 vuotta sitten, kun mä olin työyhteisön tai työpaikan virkistysmatkalla Lapissa elämäni ensimmäisellä tunturivaelluksella. Siellä nyt oltiin vain 1 yö maastossa ja muuten sitten hotellissa, mutta se jätti semmoisen ajatuksen, että tänne pitää päästä takaisin. Ja vähän myöhemmin sitten rupesin lukemaan kirjoja pyhiinvaelluksesta Santiago de Compostelaan. Vaimon kanssa luettiin niitä yhdessä ja semmoisia matkakertomuksia ja vähän hurahdettiin niihin. Ja se herätti ajatuksia, että entä jos lähtisikin sitten Pohjois-Espanjaan joskus vähän pidemmälle kävelylle. No se tuntui kaukaiselta haaveelta ja tuntuu edelleen nyt ehkä korona-aikana vielä kaukaisemmalta. Mutta sitten tuli tosiaan tämä pandemia, joka sitten romutti joitakin ulkomaanmatkasuunnitelmia ja kiinnitti huomiota niin kuin kotimaahan. Ja meillä oli Katjan kanssa sopivasti sitten semmoinen Norjan matka viime kesänä, joka oli muutenkin varattu. Ja sinne mentiin omalla autolla. Ja siitä tuli samalla ajettua sitten Suomen Lapin läpi mennen tulleen ja ihasteltu niitä maisemia. Sillä ajatuksella, että tänne pitäisi joskus pysähtyä vähän pidemmäksi aikaa. Ja taas se Lappi jotenkin houkutteli. No sitten me ruvettiin kattoon videoita, fiilistelee sitä Pohjois-Norjaa ja huomattiin, että aika paljon norjalaiset on tehnyt vaellusvideoita ja tämmöisiä retkeilyjuttuja sekä Yleisradiosta löytyy että sitten ihan YouTubesta. Ja pikkuhiljaa se meni siihen, että ruvettiinkin seuraamaan sit kotimaisia retkeilytubettajia. Ja oikeastaan koko syksy meni siihen, että suurin osa meidän TV-ajasta korvautui tämmöisellä YouTube-katselulla. Ja nimenomaan näiden retkeily- ja vaellusvideoiden katsomiselle. Melkein joka ilta on katsottu joku pätkä sieltä ja saanut hyvän yleiskuvan siitä, että millaisia retkeilymahdollisuuksia Suomessa on, minkälaisia kansallispuistoja ja erämaita. Ja vähän jotain käytännön vinkkejä myöskin, minkälaisia varusteita kannattaa olla ja tämmöistä. Ja se on jotenkin konkretisoinut sen, että hei, tämähän voisi olla ihan realistinen juttu, että rupeaisi lisäämään retkeilyä jollain aikavälillä ja hankkimaan vähän varusteita, ehkä jopa olla maastossa yötä, mikä on mulle semmoinen, että viimeksi armeijassa on ollut maastossa yötä, siitä on 10 vuosia aikaa, niin silleen tuntuu aika kaukaiselta ja uudeltakin jutulta. Mutta nyt se tuntuu ihan realistiselta ja sen takia, ja nyt on niinku siinä vaiheessa, että ajatuksena on asteittain lisätä retkeilyä, kokeilla vähän, että miten saa teltan pystyyn ja miltä siellä tuntuu maata, että voisiko siellä jopa yön nukkua ja miten saa tehtyä tulia ja ostella vähän jotain vaatteita, mitkä soveltuu paremmin ulkoiluun kuin ihan perusfarkut. Vaikka nyt ihan voi arkivaatteellakin lähteä tänne mettään tämmöiselle päiväretkelle, mutta kuitenkin niin myös sitä varustepuolta on tässä pikkuhiljaa vähän miettimässä. Mutta pointti olisi kuitenkin se, saada tämmöisiä luontoelämyksiä. Luontotornikin täällä olisi. En taida nyt käydä siellä. On niin paljon sumua, että ei toi sua varmaan sieltä kauheasti näy. Tai paluumatkalla voisin kävästä, jos vielä on innostusta. Voi olla, että on siinä vaiheessa kello sen verran ja on niin jäässä, että tekee mieli jo palata autolle. Mutta jatketaan nyt ainakin matkaa. Tuolla äskeisellä laavulla oli puita, mikä oli ihan hyvä juttu. En huomannut katsoa, onko siellä kirvestä, mutta ainakin mulla on puukko mukana, että saan niitä vähän pienemmäksi vuoltua sitten, jos meinaan tulia tehdä. Mutta se viimeinen retulaavu ainakin on mulle kysymysmerkki. Mä en ole löytänyt sitä miltään muulta kartalta.
kuin semmosesta tulipaikka.fi, jos mä oikein muistan, joka on tämmönen palvelu, johon saa ilman rekisteröitymistä itse merkitä tulipaikkoja. Eli yleisön ylläpitämä. Ja siellä oli tää tulipaikka merkittynä ja laavu. Mutta esimerkiksi maastokartassa sitä ei ole, eikä mun mielestä Kuhankuonon retkeilyreitistön eikä Metsähallituksen noissa virtuaalikartoissa. Mikä on aika jännä, että kukakohan sitä ylläpitää vai onko se joku unohdettu ja hylätty laavu. Se nähdään pian. No niin, nyt ollaan Vajossuolla. Hieno maisema. Ei täällä niin kauheasti sitä summua, paitsi tuolla vähän kun kauemmas katsoo. Hienosti on puut huurtunut nyt, kun on pakastunut tässä viime aikoina. Taas on vähän erinäköistä luontoa, tämmöistä matalaa männikköä. Mua ei jotenkaan lakkaa ihmetyttämästä se, kun mä tuun uusiin paikkoihin, että miten lyhyelläkin matkalla voi olla niin monenlaisia luontoelämyksiä, jotka muodostuu lopulta aika pienistä asioista. Ja mitä se niin kuin inspiroi kävelemään eteenpäin, että mitäs tuolta mutkan takaa paljastuu, mitä niin kuin hereillä. Nytkin kun katsoo tuonne eteenpäin, niin siellä on tommonen vähän synkempi metsä ja sitten tommonen huurteinen metsikkä siinä ympärillä. Niin se houkuttelee. Tää on yksi semmonen elementti, joka luonnossa virkistää, tämä vaihtelevuus. Mä luin semmosen kirjan, kun mä sain lahjaksi nimeltä Terveysmetsä, joka on hyvin suositeltava. Jos kaipaa inspiraatiota, että miksi kannattaa lähteä retkeilemään, niin siinä on noin 30 syytä miksi. Ja ne on järjestelmällisesti käyty läpi. Niin kuin ihan tieteen näkökulmasta ja ihmisten kokemusten näkökulmasta. Ja yksi semmoinen elementti on juuri tämä luonnon vaihtelevuus. No niin, nyt ollaan kansallispuiston ulkopuolella, mutta edelleenkin on Vajosuon vaellusreitin tuntumassa, joka kiertää semmoisen vähän pidemmän. Se on Kuhankuonon retkeilyreitistön aina tämmöinen pitkä ympyrälenkki, jonka kulkeminen vaatii yön yli yöpymisen maastossa. Ja mutta nyt ollaan Laaskorven laavulla. Tää olikin se laavu, jota ei ole merkitty maastokarttaan eikä maastoon. Täällä ei ole minkäänlaista kylttiä. Mut laavu täällä on. Jos joku tietää, että kuka tätä ylläpitää, niin laittakaa ihmeessä kommenttia. Täällä on persoonallinen tommonen liuskekivi tulisia. Onkohan täällä puita? Katsotaan. Ainakin täällä on jotakin hytykkeen tapasta. Ihan muutama hassu puu täällä on, mutta mä luulen, että täällä ei ole mitään liiteriä. Mä raskin ihan viimeisiä puita tältä polttaa. Sitä maastossa yöpymisestä piti tarkentaa sen verran, että tosiaan se 3 vuoden takainen Lapin-reissu, niin silloin yövyttiin varaustuvassa. Eli varsinaisia maastoyöpymisiä ei ole takana muuta kuin armeija-ajoilta. Ei laavussa eikä teltassa, joten se olisi uusi kokemus, joka jossain vaiheessa varmasti on edessä. Täytyy varmaan vielä katsoa se kolmas tulipaikka, jos siellä olisi puita, niin voisin sinne laittaa tulet. No niin, mä poikkesin ekan kerran merkityltä reitiltä. Annahan löydänkö takaisin. Mä oikasen vähän tää oli erinomaiset opasteet, mutta toi kiertää vähän toi virallinen polku tosta laavulta tänne seuraavan laavun suuntaan. Menen täältä ryteikön poikki, katsotaan miten onnistuu.
tapahtui ensimmäinen kaatuminen tällä reissulla. Toivottavasti jää viimeiseksi. Vähän liukastuin, tuossa oli kalliolla vähän jäätä ja sitten oli semmonen puun karakka, mikä oli vähän irtonainen. Ja toi reppu oli hyvä selässä, se vähän pehmensi sitä, etten sitten pahemmin satuttanut itteeni siinä. Onneksi. Mutta täytyy olla vähän varovainen näköjään. Tottumattomuutta, niin vähän koheloin siinä. Ei ollut edes kamera kädessä, niin ei voi sitäkään syyttää, että olisin kuvannut samalla. Mä totesin, että tää kamera vähän kylmetty, tää sammui tossa yhdessä vaiheessa. Mä oletan, että se johtui siitä, että mä oon niin innokkaasti kuvannut, että pakkanen on kylmettänyt. Nyt se käy kyllä ihan normaalisti ja akkuakin on. Mä laitoin välillä sen tonne ihoa vasten. Tai tää on mun työpuhelin, jolla mä kuvaan. Mulla on toinen puhelin, jossa mulla on sitten maastokarttasovellus, jota mä seuraan. 2 puhelimen taktiikalla täällä pyörin. On mulla sitten varoiksi myöskin printtikartta tästä maastosta. Jos jostain syystä molemmat puhelimet sammuu ja olen poissa reitiltä, niin hahmotaan vähän paremmin. Niin ollaan taas kansallispuiston puolella ja lähestytään kohta 3. ja viimeistä laavua, Retun laavua. Vähän on märkää ja hankala kulkusta tää maasta, tämmöstä hyvin ohutta jääriitettä tää. Pukeutuminen on onnistunut. Arvioin oikein, minkä verran tarvitsen vaan, että otin muutaman juoksuaskelen tuossa metsäautotiellä, oli vähän tasaisempi pätkä, mikä oli ehkä virhe, koska heti tuli hiki. Mutta pystyn säätelemään tässä lämpötiloja. Mä oon kaiken varmuuden välttämiseksi ottanut mukaan 2 pipoa, 2 hanskat, 2 huivia ja 2 pitkähiasta aluspaitaa. Että voi vaihtaa vaatetta, jos tuntuu, että on pakko tai lisätä sitä. Varusteiden mukaan ottaminen on vähän semmoinen 2 piippainen juttu. Mä mietin, että kumpi on nolompaa, kummalla tavalla mä paljastan enemmän kokemattomuutta. Eli se, että mä otan hirveän määrä tavaraa, jota mä en kuitenkaan tarvitse. Vai se, että mä lähden ilman mitään tavaroita ja joudun sen takia pulaan. Ja mä tulin siihen tulokseen, että sillä ei mitään väliä. Mä en tällä varmaan kohtaa ketään, vaikka kohtaisinkin. Niin en ole pätkääkään kiinnostunut siitä, että kuinka kokematon vaeltaja mä olen. Ja B, parempi ottaa liikaa kuin liian vähän, jos vaan jaksaa ne kantaa. Niin sitten ei ainakaan joudu pulaan niin helposti. Tämmöisellä nyrkkisäännöllä lähdin liikkeelle. Ainoa mikä ehkä pitäisi olla, mitä en tällä hetkellä omista, on kompassi. Et se on ehkä vähän tämmönen riski lähteä maastoon ilman kompassia, mutta sen verran merkityillä reiteillä on kuitenkin ja puhelimilla pystyn suunnistamaan niin kauan kun ne toimii. Ja lähellä asutusta, että ei tää nyt ihan mikään erämaavaellus vielä sentään ole. Tiedostan kyllä, että jos erämaahan lähtee, niin kompassi pitää olla ja sitä pitää osata käyttää. No niin, tuolta tulin, sinne palaan. Tässä on Retun laavu. Täällä suon laidalla metsän siimeksessä. Ennakko-oletuksestani poiketen täällä on runsaasti puita. Mikä on hyvä juttu. Kiitos vaan Metsähallitus tai Kuhankoruyhdistys tai kuka tänne on näitä roudannut. Siitä ehkä pari puuta käytän ja teen pienet tulet tuohon. Kyllä täällä puukolla näköjään saa vuotua. Tää ei ihan terävimpiä oo. Mä itse tätä koitin vähän terottaa. Mä ostin semmosen kiven. Ja sitä nyt vähän terävämpi on kun tää oli alun perin vanha puukko. Kyllä tällä varmaan alkuun pääsee. En tiedä osasinko terottaa oikealla tavalla. Jostain videolta mä sitä koitin opiskella, mutta se on vähän kuin kaikessa, jos videolta koitat opiskella, niin ja löytyy 10 erilaista opetusvideoa ja kaikissa on vähän eri systeemiä. Mutta enköhän mä tällä hengissä selviä.
Kyllä se taitaa siitä lähteä. Mulla olisi työllä kyllä jotain pahvinpaloja ja yksi kynttilän pätkä, jota voisi hyödyntää, mutta kyllä tämä näköjään lähtee ihan tämmöisellä kiehisellä. Ihan positiivinen yllätys, että näinkin helposti kokemattomalta pakkasella lähtee tulet. No niin, nyt se lähti. Ei se ihan ensimmäisellä tikulla mennyt. Totuus on tarua ihmeellisempää. Muutama tikku siinä meni ja 10 minuuttia, kun mä järjestelin noita vielä uudestaan ja pilkoin noita tikkuja vähän pienemmiksi tossa. Mutta ei täällä mitään rakettitiedettä ole. Mukavasti lämmittää. Nyt maistuu kahvi. Vielä on ihan kohtuullisen lämmintä. 2 tuntia mä kävelin tuossa 6 kilometriä, kun mä kuvailin samalla. Ja nyt on taas vartin verran pyörinyt. Niin. Ja puoli tuntia oli ajomatka kotoa ylittekin, niin hyvin on pysynyt lämpimänä. Kiitos kun katsoit videon. Mä jään tähän vähäksi aikaa fiilistelemään ja reippailen sitten tonne takaisin päin. Seuraavassa videossa taas jutellaan lisää retkeilystä ja muista tärkeistä asioista elämässä.